Okei, sovitaan niin, että joka kerta kun näin käy, niin mun 271 tilaajaa saa lyödä mua harveliin taikka persuksiin niin vitun kovaa kuin ikinä pystyy. Koska mä rupean itekin kyllästytään, että mä oon tullut niin kuin näin vitun harvoin näitä vitun videoita. Huomenta päivää taas kansalaiset, täällä on Tatu, Miska, mikä nyt onkaan teille taas älevaihteeksi. Tänään mä kelasin tähän vähän semmosen videon kuin Storytime, koska mulla on elämässäni no, niin lähiaikoina kuin vähän pidemmälläkin menneisyydessä tapahtunut aika tyhmiä juttuja. Nämä jotkut on tosi hauskoja mun mielestä ja en kadu yhtään, mutta sit nämä jotkut tarinat on vähän silleen, että ois voinut jättää mun elämästä pois, koska... Ja siis mä olen todella pahoillani siitä, että mulla saattaa tulla 3 viikon välein näitä vitun videoita. Mut se johtuu vaan siitä, koska koulu on aika stressaavaa. Me tulee tosi paljon tehtäviä, me tulee kotiläksyä, me tulee kaikkia projekteja, mitä mä no, en ihan projekteja, esitelmiä, mitä me pitää tehdä. Ja sit meillä oli, mikäs päivä se oli? 28.9. Niin meillä oli työturvallisuuskorttikoe, jonka siis mä pääsin läpi. Ja siis, niin, me piti tehdä se. Ja meillä oli siis 7 tunnin luento siinä ensimmäisenä. Ja sitten lopuksi oli koe. Ja mulla on huomenna, eli 5.10. sitten sama juttu. Että tosin mulla on tulityökorttikoe. Ja mun pitää päästä sekin läpi. Ja mulla stressaa, mulla on paineita. Mitä se jakso lukeekin, mutta mä teen tätä videota. Ja mä oon tosi pahoillani, että mä puhun tällä äänensävyllä nytten, koska mun äiti nukkuu ja mä en uskaa huutaa siitä tässä kameran edessä. Ja sitten vielä sitä sanon, että koittakaa kestää jouluun saakka about. Ehkä hankin ihan kunnon videokameran silloin ainoa. Saan joululahjaksi, jos saan. Ja mä sitten yritän sitä tehdä ja on koneella jo kaikki niitä kivoja videomuokkaushommeleita, niin sais vähän paremmaksi tätä äänenlaatua ja sit kuvakaan ei olisi niin vakivaa paskaa, kun ei mun kännykkä ole mikään maailman paras. Tää Huawei P8 Lite, oot tosi hyvä kännykkä. Mutta mennään siis aiheeseen. Mulla oli siis ollut yhtenä lauantai-päivänä 2-3 harkat Tikkurilassa. Mä olin justiinsa mun poikaystävän luona, eli Jonin luona. Me oltiin Keravalla itse asiassa sitten mun treenien jälkeen. Mulla siis oli ihan jumalattoman kova nälkä. Mä halusin ruokaa ja nopeasti. Mä en jaksanut venaa, että me päästään sen Jonin luokse, joten mä sitten päätin. Että joo, Joni, me mennään nyt kuule Mäkkiin. No, me mentiin sinne Mäkkiin ja mä olin sen 2 minuuttia about, niin mä menin siihen kassalle. Ja se kassatäti oli mulle niinku sille, moi, mitä saisi olla? Otan tommosen Big Mac-aterion kokiksella. Okei, okay, tiesit, että mä katon sun videoita, mitä? What? Okei. Okay. No nyt tiedän. Ei ollut tarkoitus mitenkään säikäyttää tai mitään. Joo, ei mitään hätää, ei hätää. Se oli kuumottavaa. Mulle tosi harvoin käy tällaisia tilanteita. Mulla oli ollut vähän samanlainen, no en ihan samanlainen tapaus, mutta vähän semmoinen samanlainen tapaus. Junassa kun olin menossa Hyvinkäälle näkemään parasta ystävää, niin siinä oli junassa kuiskailla jotain tyyppiä. Onks toi se Miska? Kun mä en siis ennen sitä ollut tehnyt YouTubeen videoita, musta tuntui, että ne ties mun Askin kautta. Ja siis mullahan on Askissa 900 jotain 3 seuraajaa nyt tällä hetkellä. Että ylemmäs mennään, korkealle tähdätään. Ja sitten... Hauska juttu, mitä mulla oikeesti... Tää on niinku... Siis... Tää 2016 kesä oli yksi mun parhaimmista kesistä, mitä mulla ikään on ollut.
sillä mä loin tosi paljon muistoja yhdestä päivästä. Mä näin tosi mahtavia ihmisiä. Oon onnellinen, että just niitä ihmisiä sain moikata. Ne tuli moikkaamaan mua ja kyseli kuvia ja kaikkea. Siis se oli tosi mahtavaa. Se on hauskaa, mitä se... Yksi semmonen emotyttö, jos sitä nyt voi niin sanoa, niin se oli aika kiva hyypiö, koska sen kaveri tuli siihen sen kanssa tähän tuohon mun eteen siis. Ja sen kaveri siis oli sen emotytön kaveri. No mä en nyt mainitse nimeä tässä näin, mutta sen kaveri oli silleen, että joo, tää mun kaveri haluaisi sanoa sulle moi tai jotain, halus halata sua. En mä muista mitä kaikkea sen siinä sanoi. Tuli niin siinä samana päivänä niin paljon kaikkea juttuja. Se oli tosi hauska. Se oli mun mielestä tosi söpöä, koska ei uskaltanut itse kysyä paljon. Mut joo, en oikeasti yhtään pelottavaa, että mua saa kyllä halata ihan vapaasti, kun siitä ensimmäiseksi sanoin, että ei nyt hyökkää silleen. Mä niinku mieluummin sanoo tai kysyy, että saako halata tai jotain. Et mä en ole lyömässä, enkä mä yhtään mitään. En syö, en pure, en mitään. Olen ihan kiltti poika. Ja se oli oikein mun mielestä tosi hauskaa, koska halit on kivoja. Kyllä. Se päivä muutenkin oli sitten ihan niinku semi-jees, koska se oli mun ensimmäinen kerta, kun mä pääsin ihan sinne niinku Helsinki Pridein kulkueeseen ja tällaista. Mä pääsin kävelemään sinne ja siellä oli tosi paljon kuvia ja videoita ja mun sen Pride sen videon näette sitten tuossa mun kanavallani. Mä voin laittaa myös linkin tuohon noin, että saatte sitten mennä katsomaan, jos joku ei ole vielä siis nähnyt sitä videota. Sitten yksi tilanne oli se, että mä olin yhtenä päivänä, siis no okei, mä oon tosi monena päivänä ollut nyt stadissa, mutta siis sinä päivänä, kun mä olin siellä, se oli joskus viime vuoden puolella, vai olisiko se ollut, ei, oli, ei, on, en mä tiedä, oliko se tämän vuoden vai viime vuoden puolella, mutta siis kesäaikaa kuitenkin oli, tai tulossa kesä, niin mä odottelin siis kaveria. Niin, siihen tuli yksi semmonen känninen mies, tuli siihen mun eteen ja oli silleen, ei ole, voi sä näytä että minä olen tuo Jonas. Mä silleen, jää, mitä anteeksi, voitko siellä mentää? Se näytä, missä mulla on Turun juna. Okei, rauhoitu. Mä näytän sulle, missä on Turun juna. Tai juna, joka menee Turkuun. Se oli tosi hauska tilanne sinänsä, koska yksi se mies rupesi tunteilemaan siinä matkalla, kun mä olin saattamassa sitä sinne Turun junaan, tai sinne Turkuun menevään junaan. No se, hei kiitos, sä oot jo purus. Mä oon tosi huono esittää känniläistä. Ja mä olin sit, joo, kiitos, kiitos vaan sinullekin, että joo, mä jatkan tästä matkaa. Tuossa on se juna, Raide 13, vai olisiko se ollut 14 vai 15, en enää muista. Ja näin, että kiitoksia tälle miehelle. Piristit päiväni, koska mä sain päivän naurut siinä, koska känniläinen, koska känni on hieno ase. Okei, okay, lapset, älkää juoko. Älkää varsinkaan polttako. Hyi. Soittakaa kitaraa vielä. Kitaristeja tarvitaan maailmaa enemmän. Ja homoja. Sitten tää on yksi aihe, mistä ei todellakaan saisi pelleillä, eikä varsinkaan heittää mitään läppää. Mutta kun Tatu oli seiskalla, Tatu oli niin herttainen pikkupoika silloin. Ja päätti pilailla hyvälle friendille siitä, että mulla on syöpä, johon mä kuolen 2 viikon päästä. Siis mä en tiedä, mikä vittu mun päähän tuli, mutta siis mä olin vaan yhten iltan ollut sillä, että vois feikata sen, että mulla olisi syöpä seuraava päivä. Mä olin, niin kuin mä olin suunnitellut, että mä olin vaan masentunut. Mä olin ihan kauhea ihminen silloin. Se päivä meni silleen justiinsa, mitä mä halusinkin. Mä olin siis masentunut silloin, tai silleen alakuloinen. Ja kaverit sitten, tai yksi kavereista oli itse asiassa silleen, että hei, Tatu on vähän näyttänyt tänään surulta, että mikäköhän silloin on, kun meillä siis oli loppujen lopuksi liikaa sitten siitä loppupäivästä. Ja sitten mun toinen kaveri oli silleen, että hei, Tatu, mikä sulla on, että onko sulla kaikki ok? Ja sitten mä rupesin, sori tästä näin. Kaverit kyllä tietää, kenellä mä tarkoitan, jos nyt katsoo. Mä olin sitten ollut silleen, että joo, että
Mulla on huonoja uutisia teille, mutta mä joudun kertomaan sen, koska, tai kertomaan tämän, koska te olette mun hyviä ystäviä, teillä on oikeus tietää. Ja mulle siis sanottiin yhtenä päivänä lääkärissä, että mulla on syöpä. Ja se on sydämen lähellä se syöpä. Siitä ei oltu varma, että mikä syöpä se oli, mutta syöpä kuitenkin, johon ei ole lääkettä, jota saa vain Ruotsista. Todennäköisesti me ei saada sitä lääkettä mulle, koska ei ole varaa, ei pysty ja muutenkin köyhäelämä ei vaan. Muutenkin semmoinen tosi tiukoilla ollaan. Ja sitten mä en tiedä, mikä vittu mua vaivas silloin. Mä olin tosi tyhmä lapsi. Jos joku ihminen, joka katsoo tätä ja hänellä on syöpä tai jotain, joku semmoinen ihminen, joka omistaa syövän. Mulla ei todellakaan ole tarkoitus pilkata teitä, se on tosi surullista, että on syöpä ja toivon kaikkea hyvää teille ja tällaista. Mut sit niinku, mä en tiedä mikä helvetti mulla oli silloin seiskalla. Ja sitten, mä sanoin liikkatunnin lopussa, kun mä oltiin odottamassa, oliko se LO-tuntia silloin, luokanopettajan tuntiin. Tai luokanohjaaja tuntia. Ja sitten mä olin mun kaveri silleen, että joo, mä kuolen 2 viikon päästä ja mut lähetetään ensi viikon keskiviikkona sairaalaan. Että mä olen siellä sitten mun viimeiset päivät, että saa tulla katsomaan. Ja sitten se mun kaveri alkoi itkeä ja sitten musta rupesi tuntua tosi pahalta. Mä olin, mitä mä teen? Oh my god! Ja sitten mun oli oikeesti pakko kakistaa siellä ulos se, että joo lol, ei mulla oikeesti ole mitään syöpää. Sit se mun kaveri oli mulle ainakin 3 päivää vihainen ja se ei puhunut mulle yhtään. Ja sit se toinen kaveri oli, että älä aina tatule anteeksi. Sit mä olin ihan surullinen ja se oli oikeesti aika shittimäinen temppu, mitä ei ois saanut tehdä todellakaan, koska ei syöpä ei ole mikään leikin aihe. Että se on oikeesti tosi vakava juttu. Mutta mä en ollut vakava silloin, enkä mä kyllä tällä hetkelläkään kauheammin mikään vakava ihminen, mutta kyllä mä osaan ottaa asioita, jotka ovat vakavia, niin tosissani. Että jos ne ei mennyt kellekään nauraa, jos sen äiti esimerkiksi on kuulossa, sun äitis kuoli saatana. Vaan mä oon vakava ja oon silleen, että otan osaa, että kyllä tuo tuosta, että se on oma aika menee, että pääset yli, mutta kaikki on hyvin ja niin edespäin, että en rupee nauraa. Toi oli asia, jota mä en todellakaan olisi halunnut, että mun menneisyydessä olisi koskaan ollut, koska mä olin ihan pitun tyhmä seiskalla. Sitten vielä viimeinen, mutta ei vähäisempi asia. Tämä on mun mielestä, no okei, tää on yksi asia, jota mä häpeän, mutta sit toisaalta en häpeä, koska no lol, kaikki nyt sen tietää, että ei siinä ole mitään hävettävää. Puhutaan ihastuksesta siis. 8-luokan alussa en ollut silloin tavannut vielä mun ensimmäistä tyttöystävääni, joka, no tosi moni tietää, kuka oli mun ensimmäinen tyttöystävä, jos sen, niin en aio kertoa nimeä hänestä, koska musta tuntuu, että hän ei halua, että mä paljastan sitä täällä sosiaalisessa mediassa ja varsinkaan YouTubessa. Mun askista voitte mennä lukemaan, siellä on nimittäin tosi paljon niitä tarinoita siitä, että mun yhden miksi olette eronnut, niin mä oon sitä kirjoittanut sen nimellä sinne, että miksi minä olen eronnut ja niin edespäin. Mutta siis, 8-luokan alussa, kun en ollut vielä tavannut ensimmäistä tyttöystävää, niin juttu meni tälleensä, että mä olin siis ihastunut yhteen 7-luokkalaiseen tyttöön, joka on tällä hetkellä kyllä tosin transpoika. Voin laittaa hänen YouTuben tohon alas, että voitte mennä sitäkin tsiikailee, jos yhtään huvittaa. Ja siis hänen on nykyään Noah. Mä olin ihastunut Noaan. Ja okei, okay, silloin Inka, mutta tota joo. No, mites hän sai tietää, että mä olin ihastunut siihen, oli se, että no, mun tapa oli katsoa sitä mun ihastusta vähän niin kuin koko ajan ruokalassa, kun siis hän oli 7-luokalla. Ja meillä oli ihan eri paikoissa tunnit yleensä, joten en mä voi muutenkaan sitä stalkkia. Mutta mun mielestä hän oli tosi söpö ja komea ja kaunis ja mitä kaikkea sen oli silloin. Ja on tälläkin hetkellä kyllä aika komea mies. Ja mä siis kattelin häntä koko ajan ruokaa. Mä välillä kurkkasin, että mitä se tekee. Ja mä välillä vaan katon, että kai sillä on kaikki ok ja ihailin häntä ja kerron kaverille, että joo, mä oon ihastunut tohon tyyppiin. Lol. Se oli tosi jännää mun mielestä, koska se oli
ihan ensimmäisiä kertoja, kun mä oikeasti tunsin vahvasti jotakuta niin kuin ihastuksena jotakuta kohtaan. Ja se oli oikeasti aivan jumalattoman jännä tunne. Mä en ole tuntenut semmoista tunnetta oikeasti niin kuin mäkin ikinä. Että joo, että sori tästä noua. Oh my god. Mutta tässä oli mun storytime-video. Ja toivottavasti tykkäsitte tästä. Oli niinku peukun arvonen. Ja jos et nyt kuitenkaan tykännyt tästä, niin laittakaa peukkuu silti ylös. Me näemme sitten seuraavassa videossa, joka todennäköisesti mä teen sitten sen Jonin kanssa. Tai sitten mä teen seuraava video, ja se on niinku usein kysytyt kysymykset, koska mulle tulee taas niitä kysymyksiä ihan vittuna askissa. Ja ne on yleensä aika samanlaisia. Ja sitten joskus vuonna nakki ja muusi, eli joskus tulevaisuudessa, kun ja jos ikinä mulle tulee tarpeeksi tilaajia ja tämmösiä. No tyypen, okei, mulla snapisi ihan vitusti kyllä nyt näitä addaajia, mutta silti odottelen vielä, että mä voisin sitten niinku laittaa sinne snappiinkin joskus, että saa kysyä kysymyksiä ja minä vastailen niihin, mutta nyt ei ole vielä sen aika, kyllä minä ilmoitan sitten kun on. Että nyt, mä en tiedä mikä mua tänään vaivaa, mutta tää vähän oli tämmönen piirteempi video. Voisi jatkossakin rupea tekemään tällaisia vähän piirteitä videoita. Että on ois semmonen, että moi. Huomenta päivää täskään saa, että tää on miskaa. Ja tää puhutaan siitä ja se on vittu puhutaan enää yhtään mistään. Tilatkaa kanava, jakakaa eteenpäin. Mä laitan mun somet tohon alas. Menkää tottakai kattelee ja stalkkaamaan muakin, koska mä olen minä ja itse saatanan lapsi. Näemme seuraavassa videossa.